Siinä on myöskin sitä... Señor, señor, cavalry e soldati. On tällä tallattu, on maata vallattu, on tällä poukittu. Mites varten te olette täällä oikein? Ai jaa, no me ollaan täällä sen takia, kun me haluttais saada tuo Karjala takaisin, kun tuo itänaapuri on sen ryöstänyt. Sen takia me täällä ollaan. Joo. Et sä tiedät? No kyllähän vie tiedä. No mitäs siellä sit kysyt? Kyllä se tapahtuu. Se on ihmisoikeusrikos ennen kaikkea. Ja sehän on, voi sanoa, että puhutaan sodista, mutta pitää puhua aseellisesta ryöstöstä. Aseellisesta ryöstöstä massamurhineen, ja murhat eivät vanhene. Täytyy tulla rehellinen oikeudenkäynti. Sitä minä kannatan. Ja sitten tässä on semmoinen iloinen asia, että asiathan voidaan hoitaa niin, että saadaan kaupalliset suhteet ja kaikki niin hyvin pelaamaan, että se on hyödyllistä molemmille. Uskotteko, että Etyj-kokous ottaa tämän nyt kuuleman korviin? No toivon ainakin. En tiedä, siellä on varmaan paljon asioita muuta. Uskoisin, että se jossain vilahtaa.